Marko Paananen. Terve. Miten sulla on ilta sujunut? Ilta on sujunut oikein mainiosti. Mä olin päivän rannalla ja sitten kotona nukkumassa ja nyt liikkeellä puolen yön aikaan. No niin, kuulostaa hyvältä. Sulla on kovin paljon toimintaa tänään. No ei oikeastaan, mä otin rauhallisesti, mä en tehnyt kenenkäänkaan mitään suunnitelmia, että mä vaan kävin siellä, missä mä itse halusin, ja silloin kun tapaa ihmisiä sattumalta, niin voi lähteä ilman, että tarvii hirveästi selostella mitään. Jos on ystävien kanssa liikkeellä haluaa lähteä, niin sit se on aina semmoista, että näillä lähe ja la. Kun menee yksin, niin voi lähteä, koska haluaa. No niin, freestyler. Joo. No niin, Marko, sä oot niin kova sisustaja, niin kerro nyt meille, mikä on nyt niin kuuminta hottia tällä hetkellä? No, kuuminta hottia on tietysti helposti se, mitä sä noukit, kun sä näet asioita ja näin päin pois, mutta mä oon törmännyt hirveän paljon semmosiin rokokoon ja barokkijuttuihin, ja ne on semmosia niin kuin Suomelle epätyypillisiä ja tosi raskaita, vaikkakin sitten maailmalla on tosi paljon esimerkkejä siitä, että se on musta ihan semmonen superkiehtova, varsinkin niin kuin, barokkikuviot ja raskaat systeemit, raskaat tapetit, raskaat verhot. Mä luulen, että mulla on just sellainen sohva himas. Miten sä sisustaisit Lady Gagan makuuhuoneen? No mä luulen, että kun siis hän ei ole sillä tavalla mulle niin, mä en ole tutustu häneen niin kuin erittäin syvällisesti, mutta tekisin just hänelle todennäköisesti jotain sellaista niin kuin ihan superklassista, niin että sä et niin kuin koskaan laittaisi häntä sinne. Et kun hänellä on semmosia niin, niin jotenkin, ei nyt futuristisia, mutta niin erikoisia systeemiä, tekisin kodin todennäköisesti just semmoiseksi ihan vastakohdaksi, koska sit se näyttäisi siinä hänen jutussaan tosi erikoiselta. Se olisi hauska tehdä just joku semmonen, tiedätkö, skottiruutua ja mahonkia ja tekokukkia ja... Aika tiukkaa. Joo. Uhu sentään.